Ja näin ollaan saavuttu Vaasaan. Ja tervetuloa uuden videon pariin. Joo. Se olisi mörkötuuri. Kello soi 10:30 ja 8 töihin ja täällä sitä nyt ollaan sitten. Viemässä aikataulutettua tavaraa. Pitäisi olla 6:00 asiakkaalla. Kärry oli tosiaan jo lastattu valmiiksi onneksi, niin se oli nopeaa vaan nuppi täyteen ja lähtiä kohti Vaasaa, että kello on nyt 3:50 ja täällä nyt ei tarvittisi olla näin ajoos, mutta puretahan tuo kärry tuosta ja lähdetään kahville sitten 6:00 siihen asiakkaalle. Mä sain runkokuorman purittua ja ajelen tästä nyt tohon ABC:lle ja hetken aikaa saa odottaa, että upe ristus, kun ei oikein kieli taivu tähän aikaan. 4 tuntia ollut töissä eikä kieli taivu vielä. Niin. Hetken aikaa joutuu odottelemaan, että saa kahvia. Siinä voi odotellessa vaikka syöpöytällä nuo eväsleivä. Sitten hakia sen kahvikupposeen. Näin poispäin. Ja täällä onkin jo kollegat odottamassa samaa asiaa. Menee viirehuiteessa tuohon terminaalille. Ne on täällä aina ABC:llä kahvilla. Ajetaan tänne kanssa. Se olisi kakkoskuorma päällä ja lähdetään jakamaan. Ei ole kyllä hetken aikahan ollut jakokuorma valmis tähän aikaan. Toki ei ole tällä autolla tullut hetkeen ajeltua. Niin. Kello on 8:20 ja mä oon lähdössä jakamaan, niin vähän jotenkin outoa. Tälle autolle toki aivan normaalia. Niin. Semmoosta. Siinä tuli kentältä lastattua suurin osa kuormaa. Ja siellä meni oma aikaansa askarrelle. Tässä on aika paljon nyt miettinyt, että mistä sitä raavitahan rahat tuohon Tomb Raideriin, mutta laitoin ransiitinkin autoveksihin. Mutta ei se sieltä. Ei tullut yhden yhtä tarjousta siitäkään. Niin taitaa käydä niin, että kun siihen ransiittiin on nyt kaikki huovat sun muut kylkiputkivärkit ostettu, niin laitahan kylkiputket siihen. Tehdään pakoputkivärkistä ja vedetään röpelomaalilla putket ja takapuskuri ja keularauta. Pistetään vähän tarraa kylkeen ehkä. Jos se nyt jättäis vaan itselle sitten tuohon. Tarttee jotain isompaa kuskata ilman, että jaksaa kärryä ottaa perään. Toki se on niin pieni, ettei sillä mitään suurempaa kuskaa. Mä edes tiedä, minkä takia mä ostin koko auto. Se on mulle ihan täysin turhaa. Ne. Se on nettiautos myynnis 5990. Mutta jos joku tämän videon perusteella sen tuloo multa hakemahan, niin sen saa 5 000. Ja sinne jää se näyttösoitin. Toki sieltä se DPF pitää putsata, että se toimii kunnolla. Tai sitten anturi joku, en minä tiedä edes. Mä uskon, että sieltä on se DPF vaan tukossa.
sen takia se käy niin huonosti. No joo, piti siinä soitella lennon jo tohon, että mä toin tuollaan sen kattoaukiavan aamulla, tai siis yöllä, Vaasahan ja niin. Mulla on nyt sitten tämmönen siirtokärry perästä, ihan perus viisaksilainen lämpökaappi, tai siis kylmäkonehella, mutta niin. Mulla on tällainen ja se on tuo meidän firman Daffi, joka ottaa sen kattoaukiavan ja hakoo sinne jonkun kuorman. Ja sen kärry jää Vaasaan ja ajellaan nyt sitten tuo vaihtokärry peräs sitten Seinäjoelle. Ja saa tuo työkaveri tuoda sen sitten ensi viikolla joku päivä sitten taas muljata noita kärryjä. Näitä on hyvä aina silloin tällä siirrellä ja pyöriten. Ei se kaveri nyt halunnut vissiin sitä nimikylttiä, kun ei se ole tää. Tai sit se ei ole kerinyt. Pitää varmaan sillekin soittaa, että mihinä sä meet? Se olisi tosiaan jaot jaettu, nourot nourettu. No ajellaan tuohon terminaalille, tai siis ollaan jo melkein terminaalilla. Otetaan siitä runkokuorma päälle ja lähdetään Seinäjoelle. Ja siellä näkyy yksi noutokin olevan matkan varrelta, niin noukitahan se kyyttiin. Lähdetään Seinäjoelle ja viikonlopun vietto. Täällä sitä purotellaan jo Vaasan moottoritielle ja Volvon keula suunnataan kohti Seinäjokiin. Piti oikein laittaa tosta puhelimesta kartta päälle, että muistaa kääntyä noudolle, ettei käy niin, että pääsee Seinäjoelle asti ja muistaa siinä kohtaa, että niin mun piti matkan varrelta napatakin jotain kyytiin. Niin. Eipä kai siinä muuta kuin sumua suuttimiin ja ajellaan tästä tovin aikaa ja tehdään välipysähdys. Jatketaan matkaa.
No niinhän siinä pääsi tänäänkin käymään, että hypättiin tänne omaan Volvoon ja tai siis pankin Volvoon ja lähdettiin kotiin. Näin siinä taas kävi. Se oli sellainen karvan päällä 12 tuntinen päivä. Tuolla autolla tulee yleensä vähän lyhyempiä ja joskus voi tulla pitempiäkin. Tänään oli tällainen päivä. Nyt olisi viikon loppu ja siinä tuli vähän johtajan kanssa höpötelty, että pitäisi tehdä tuohon uuteen autohon teipit ja sitten siellä olisi ne kaukokiiron teipit liimattavaksi. Sais ne siitä suorittaa kylkehen kiinni. Semmottis. Pääsee leikkimään linjalaaserilla. Se on sellainen suhteellisen pätevä laitos kyllä tuossa. Teippihommiis. En mä nyt oo kuin kerran vasta päässyt sitä käyttämään. Oli yhden kärryn teippaus. Justihin kaukokiirolle sekin. Niin. Tai alihankkijalle. Se oli aivan pätevä laitos. Minkä takia mä laitoin vilkun päälle? Ja vielä väärähän suuntaan. Minähän käännyt vasemmalle enkä oikein. Niin. En mä tiedä taas mistään mitään. Tää video oli tällainen. Kattellahan ensi kerralla jotakin muuta. Tai sitten ihan sama. Sitä pitäis ne lamput laittaa siihen perävaunuun ja niistä vois tehdä oman videon. Mä oon tainnut siitäkin mainita jollakin pätkällä. Mut pitäisikö se toteuttaa? Eikäs siinä. Seuraavaan videoon. Pistä kanava tilaukseen ja sitten tuolla on se on tosiaan talvi tulos ja ne on jo pimiää, syksy on täällä, niin illat on jo pimeitä, niin siellä olisi Valostorehen parit linkit, jos tarvitte lisäpitkiä, niin siellä oli tuollainen Panteri uutuus. Uutuuslamppu, tuollainen 9-tuhumainen. Ei voi sanoa, että pyöriä, kun se on sellainen vähän monimuotoinen. Ja jos et lisäpitkiä tartte, niin sieltä löytyy linkkiä myös tohon kompassimallin tohon ottalampuhun. Sitten mä oon sen kanssa todennut hyvin päteväksi laitteeksi tossa yöllä, kun koiran kanssa käy lenkillä ja siinä ei katuvalo pala meidän kohdassa. Niin. Se on oikeinkin pätevä siihen. Kiitos ja näkemiin. Ensi kertaa.